No niin, nyt se olisi hyvä aika nousta ylös. Nyt olisi aika hyvä nousta ylös. Ja huomenta vaan, meitin sunnuntapäivä alkaa tästä. Joo, tossa kuunnellut sitä, että minkälainen sää ulkona on, niin aika karsee ilma. Vähän tulee vettä, pikkuisen tulee vettä. Tulee vettä vaan. Tällästä niin. Joo, mitäs muuta? Tuli otettu 6 olutta ja pikkusen 80 tein pientä paukkua illaksi itselleni. Niin saamani kun iski krapula perkele. Jouduin, koska se oli 5 aikaan aamuyöstä. Niin 5 aikaan aamuyöstä jouduin puhun suureen puhelimeenkin. Siellä pokkor nyt tulee. Joo, ja mä otin tommosen sangonkin tohon, että jos tulee, että tarvitsee liikkua mihinkään, kun voi sitten vetästä tohon sankoon suoraan. Suoraan sitten kun tulee, ja oli niin kyllä semmonen olo ollut tänään. Aamuyöstä semmonen olo, että ei paremmasta väliä. Joo. Mitäs muuta? Sitten yritän kattella. Niin, löytyyhän se täältä. Niin tossa. Niin illan aikana, tossa eilen, mä en kuvannut videoa, mutta vetäsin tällaisen naamariin nämä lahjoitus. Porsassipsit vetäsin naamariin ja näistä oli niistä on päiväys mennyt tossa on päiväys 11.6.11 on mennyt päiväys niistä. Sellaiset vetäsin naamariin niin saattoko sekin vaikuttaa sitten siihen että aamu 5 aikaan mulla alpeisi kihelmöimään mahassa niin pakko mennä pöntölle ja sitten vetäisi taas suureen puhelimeen. Kaksi kertaa joutui käymään puhelimessa, että tommosta niin on se. Ja päätä jomottaa niin perkeleesti vieläkin, että nukuttaisi niin saatanasti, vieläkin nukuttaisi oikein kunnolla. Kun nukkuu, niin päätä ei särje, mutta kun ei nuku, niin päätä särkee. Nukkuessa päätä ei särje, mutta kun ei nuku, niin päätä särkee niin perkeleesti. Että nukkuessa pää on hyvä. Hitto, nukkuessa on niin hyvä olla. Juman kautta kun nukkuu, niin on niin hyvä olla, että te ette tiedäkään kuinka hyvä olla nukkuessa. Mutta sitten kun herää, niin alkaa sellainen niin kuin jumputus ja semmoinen olo, että ei mitään rajaa. Sellainen krapula iskee päälle, kun herää. Mutta sitten kun nukkuu, niin ei ole krapulaa yhtään. Tuntuu, että ei krapulaa ole missään, että ei olisi krapulaa ollenkaan. Mutta sitten kun herää, niin sitten on krapulaa ylimmillään. Sitten tulee sellainen krapula, että pitääkö taas juosta tohon suureen puhelimeen. Tämmönen olo tällä kertaa. Aivan karsee olo tuli tosta, kun mä otin vaan muutaman paukun vielä 80 tossa illemmalla. Ajattelin kaljan päälle ottaa paukut niin. Ja sitten söin ne porsaan hommat sitten vielä naamariin. Niin. Sitten lähti 5 aikaa. Mä kattelin kello, niin kello oli 5 aamulla. Niin kyllä siinä olossa, että huhhuh. Ja sitten kun mä oon kuunnellut tota sateenkopinaa, kun tossa on noin. Tossa on toi pelti. Toi, niin se on tohon rummuttanut sade. Mä oon kuunnellut koko ajan, kun se tohon peltiin rummuttaa, niin tietää siitä, että ulkona sataa. Eikä metsi ole nyt edes ulkoilukunnossakaan lähde sateeseen mitään pyöräiden enkä mitään ulkoilen. Nyt jää ulkoilut väliin tältä päivältä. Niin, ja kun mä menen näiden luokse tiistaina, niin mä yrittäisin vaikka sieltäkin tehdä pistoja, lenkkipistoja vaikka Lempäälään tai johonkin muualle. Yritetään vaikka sieltäkin sitten käydä vaikka lenkillä sillä, että käytäisiin vaikka kävelemässä ja tommosta niin.
Joo. Eli mä otan noin popcornit pois. Maistellaan niitä hetken päästä. Sitten mulle tuli hauska kirje. Tämmönen oli tullut 11:30 aikaa, ovikello soi. Ja mä hain paketin oven, tosta oven vierestä hain paketin. Ja tässä oli tämmönen hauska kortti, tää on Helmi 3D-kortti. Tossa on hauskasti kun liikuttaa. Niin menee nämä paketit tässä taustalla hienosti. Huomaa kun joulupukki lentää tuolla reellä. Ja tässä on hauskasti kun on 3D-nä tehty tää. Tämä, niin. Tässä lukee näin. Hyvää joulua ja riemukasta uutta vuotta sinne Niilon. Videosi ovat viihdyttävää, katsottavaa, jatka samaan malliin. Sitten on sydämiä. Olet puhunut tatuoinnin ottamisesta, joten päätimme sinulle pari tatuointilehteä inspiroitavaksi. Joo, sitten. Tuleeko video, missä availet ja katselisit saatua joululahdena ja voisit olla mukavaa nähdä reaktiosi. Harmi, että emme saa valkeaa joulua, mutta eipäs sitten suolamies munapystyssä ole tekemässä suolaamista. Niin, saisiko terveisiä? Laitetaan terveisiä. Tässä on mikä tää on? Deralle ja Mialle. Turkuun lähtee terveisiä. Kiitos kortista ja lähdetään kattoon. Sieltä tuli toi popcorni, minkä mä just pistin. Se tuli. Ja mitäs muuta tuli? Tää joulukortti tuli just. Sitten siellä oli tämmönen. Tämmönen tuli. Salsakastike, mikä hitto onkas sitten. Ja pitkästä aikaa mä en ole tällaista olutta maistanut, kun Turbokin olutta. Kaksi kapparetta tällaisia oluita tuli. Kaksi kapparetta näitä. Joo, maistellaan niitä vaikka uutena vuotena sitten tollasia oluita sitten. Noin. Mennään sitten katselemaan tota, odotas toi juoma vielä, hörpätään tästä vielä. Se on SodaStreamin vissyvettä. Helpottaa krapulaoloon. Jos ois jaffaa, kylmää jaffa, kun olisi aika hyvä krapulan poistaja, mutta sitä ei nyt oo. Mulla on hyvä. Jos tota, tulee semmonen olo, ei kun mieleen, että jos mulla menee tää video pitkäksi, yli 15 minuuttiseksi, niin tän voi laittaa sinne Niilon kakkoskanavalle sitten, kun sinne voi laittaa pitempiä videoita kuin Niilon ykköskanavalle. Wow. Täällä on aika paljon tullut paketteja. Lähetyspaketteja on tullut paljon täällä. Niin tässä on sitten kaksi tatuointilehteä. Tattoo-lehti on siinä. Joo, siinä on kaksi tatuointilehteä. Ne tuli tattoo. Ja sitten tässä on nämä joulupaketit, mitkä tuli. Eli siinä on yksi joulupaketti. Ja siinä on toinen joulupaketti. Se on pikkusen tuosta revennyt, mutta en rupea luikkimaan katselemaan, mitä siellä on. Mutta näin, tällaiset joulupaketit tuli sitten. Näin. Sellaista joulupakettia. Sitten mun on täällä tällaisia joulukirjeitä on täällä. Hienosti täällä on. Joulukirjeitä löytyy pientä kirjettä löytyy ja tällaista. Ja näitä paketteja on isompaa ja pienempää, niin hyvin on tullut paketteja. Kiitos kaikille pakettien lähettäneille ja hyvää joulua kaikille. Ja joulun odotusta, ainakin joulun odotusta ensiksi ja hyvää, sitten, ja hyvää joulua, kun se on sitten tossa 4 päivän päästä on joulu, nyt on 20. päivä, niin 4 yötä jouluun enää on. Joo, tosta näette. 4 yötä jouluun on, laskin itse eilen, kun näin silmät tomtuusen.
Joo, terveisiä, ei kun hyvää joulunotusta, hyvää nimipäivää nimpparisankareille. Joo, siinä oli nimipäivät. Joo, niin. Pitäisikö se? Niin, ei voi laskea vielä 3 yötä. Lasketaan 4 yötä. Joulun on. Laskin itse. Ei. Tänään, kun näin silmät tonttu sen. Näin. Kiitoksia kaikille. Ja meitä rupeaa maistamaan popcorniaita. Tällaista. Ei muuta kuin nyt ollaan herätty ylös. Krapulaisena. Pikkuinen krapula on vielä päällä. Toivottavasti se tästä häviää. Katsotaan, mitä sunnuntai tuo tullessa. Ja meitsi meinaa alkaa katseleen. Kuinka ulkona sataa? En siitäkään sateessa sen enempää, että ulkona sataa ja sit sataa ja sille ei voi mitään, eikä siitä sen enempää. Antaa ulkona sataa, sille ei nyt voi mitään, ei puhuta sen enempää. Me ollaan paasattu ihan tarpeeksi, että niin. Jos ulkona sataa, niin sitten sataa ja siltä ei enempää. Se on siinä, nyt on tällaista, niin ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Että... No niin, tässä vielä ei mulle maistunutkaan ne. Ne omenat ei mulle maistunut, ei kun ne popcornit ei mulle maistunutkaan ja mä otin omenan, niin vedetään omenan aamari. No. Mitäs muuta, ei muuta kuin. Tästä lähtee päivä näihin kuvia tunnelmiin, omenalla mennään. No niin nopeasti tässä vielä meinasin unohtaa. Niin lähdetään katsomaan äkkiä, mitä 20 joulukalenteriluukusta tulee. Tulee sitten. Niin avataan joulukalenteriluukku numero 80. Noin, joulukalenteriluukku 20. Tästä sitten avataan. Se on siinä. Ja mitäs luukusta tuli? Mikäs sieltä tuli? Aha! Puussa on kynttilä. Tossa ei ole puuta ollenkaan tossa kohdassa. Nyt siinä on puun oksa ja siinä on kynttilä. Sellainen joululuukku tuli sieltä. Tai tämä. Semmonen oli luukku numero 20 sitten tänään, 20. päivä, näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.